on syytä palata 70-luvulle, silloin syntyy Valtion tietokonekeskus, ja 80-luvulle silloin syntyy Kunnallistieto Oy. Eli silloin alkoi julkisen tietojen käsittely tämmöisillä keskitetyillä ratkaisuilla, keskitetyillä toimijoilla, ja ne toimi aika hyvin parikymmentä vuotta, kunnes tuli sitten uusi muoti, joka oli se, että keskitettyjä ratkaisuja ei saa olla, kaikki pitää hajauttaa. No niinpä Valtion tietokonekeskus lakkasi olemasta, Kunnallistieto lakkasi olemasta ja tuli ministerivastuulaki, joka sanoi, että kaikki ministeriöt vastaa itse omista asioistaan, mukaan lukien tietotekniikka-asiat. Kunnallinen itsehallinto nosti päätänsä voimallisesti ja on tänään viimeksi ministeri Risikon suulla sanottu, että kunnallinen itsehallinto on suorastaan meidän kunnallisen elämän peruskivi. Ja nyt sitten, kun ollaan oltu tässä maailmassa, missä on asiat hajautettu, niin siitä maailmasta on saatu kaikki hyödyt irti. Ja nyt mennään takaisin kohti keskitetympiä ratkaisuja. 1.3.2015, eli ensi kuun alusta, käynnistyy valtioneuvoston hallintoyksikkö, jossa kaikista ministeriöistä on otettu hallintotoiminnot pois ja laitettu yhteen yksikköön. Eli palataan kohti keskitystä. 1.3. viime vuonna käynnistyi Valtion tieto- ja viestintätekniikkakeskus Valtori, eli se, mikä oli aikoinaan Valtion tietokonekeskus, niin lähes samalla nimelläkin ja samalla asialla on nyt tulossa uusi toimija, jossa on nyt noin 500 henkilöä ja ensi vuoden lopussa on yli 1000 henkilöä. Eli keskitys ja hajautus menee tämmöisissä parinkymmentä vuoden aalloissa, ja nyt ollaan ohitettu se hajautuksen aallonpohja ja mennään kohti, ollaan siinä keskityksen niin kuin jyrkimmässä nousukulmassa mennään kohti keskitettyjä asioita. Tämä 1.3. tänä vuonna tämä yhdistyminen, niin sitä on aika vähän julkisuudessa siitä puhuttu. Miksi? Jaa, se on jäänyt ihmeen vähälle huomiolle. Se nimi on Kehu-hanke. Siitä on puhuttu kyllä aika vähän, hämmästyttävänkin vähän ja ehkä se on sen takia, että se ei juurikaan näy ulospäin niin paljon, koska siinä on valtion hallinnon hallintoyksiköitä, joita keskitetään. Mutta silti se on niin kuin tahdon ilmaisuna kyllä hyvin merkittävä. Eli siellä on taloushallinto, tietotekniikka, henkilöstöhallinto, nämä auton kuljettajat ja kaikki, mikä liittyy niin kuin hallinnon hallintoon ministeriötasolla, niin tulee yhteen yksikköön 1.3.2015, jos on yli 400 henkilöä. No mitä se sitten vaikuttaa tietotekniikkaan ja tietohallintaan? No se vaikuttaa ehkä aika paljonkin, koska nyt tähän asti on pitänyt aina puhua 13 ministeriön kanssa, mitä tehdään. Nyt riittää, kun puhuu yhden kanssa. Kun puhuu VNHYn kanssa, niin on vain yksi osapuoli, jonka kanssa puhua. Jos ajatellaan näin suuressa mittakaavassa yhteensopivuutta esimerkiksi sote-palveluissa, niin mitä tämä siihen vaikuttaa? No oikeastaan ei mitään, ikävä kyllä. Tämä vaikuttaa vaan tähän niin kuin hallinnon sisäiseen hallintoon, ei juurikaan näihin hallinnon substanssijärjestelmiin. Eli sote on yhä oma asiansa, turvajärjestelmät on omansa, poliisijärjestelmät on omansa, että niihin se ei vaikuta juuri ollenkaan.